tarkoitus olisi hankkia nyt uusi TV ja imuri ja jotain pientä muuta mukavaa, mitä löytyy. Xbox Onea tulin hakemaan ja sen onneksi sain. Se on se tärkein. Sitten tämä muu on vähän tämmöistä heräteostosta siinä päälle. Eli Xbox One, tämmöinen radiohjattava helikopteri, telkkariseinäteline, pölynimuri, Google Chromecast, Office-pakettia ja sitten oli vielä yksi kiintolevy kannettava.